Kalliopiirrokset taiteilijoiden silmin ovat esillä vasta avatussa näyttelyssä Karjalan kansallisen teatterin tiloissa. Karjalan luovan taiteilijaliiton jäsenien työt on koottu näyttelyyn viimeiseltä Belmorskin piirissä pidetyltä ulkoilmamaaluustapahtumalta. Avajaistilaisuudessa kävi toimittajamme Julia Petonova. Uunituoreet teokset välittävät katsojalle Belmorskin piirin luontoa, kertovat sen ihmisistä ja tietysti tutustuttavat kalliopiirroksiin. Tällä kertaa kalliopiirrokset inspiroivat taiteilijoita Karjalan eri piireistä ja sen ulkopuoleltakin. Luovan taiteilijaliiton jäsenet matkustivat Belmorskin piiriin ja hyvin lyhyessä ajassa esittävät oman näkökulmansa muinaisen kulttuurin muista merkeistä. Olin ensimmäisen kerran Vienan merellä. Tunnustan, että olen vaikuttunut syvästi näkemästäni. Ulkoilmamaalaustapahtumalla minulta tuli 70 maisemaharjoitelmaa. Halusin tehdä enemmänkin töitä. Itse aihe on mahtava. Meri ja kivet ovat epätavallisia, puhumattakaan kalliopiirroksista. Siellä kävelee kuin sadussa. Viktor Serenko tuli Petroskoihin Pietarista. Hän esitti näyttelyssä 21 teostaan, joista löytyy sekä maalauksia että taideveistoksia. Mukana ovat myös taiteilijat Pihkovasta, Karjalan eri kaupungeista ja Habarovskin alueelta. Näyttelyssä esitetyt teokset on tehty eri materiaaleista ja eri tekniikkaan. Jokainen työ on ainutlaatuinen. Jokainen taiteilija näkee aiheen omalla tavalla. Näyttelyssä on myös muutama maalaus, joissa on Hakasian ja Amorin alueen kalliopiirroksia. Ne toi tänne taiteilija Irina Kötsjergina Komsomolsk-Naamuri kaupungista. Esillä on myös käsiteltyjä valokuvia, puuveistoksia ja tietokonegrafiikkatöitä. Taiteilijat pyrkivät etsimään aikojen kautta elävää yhteyttä sekä perinteisellä maalaustavalla että nykyaikaisella teknologialla. Olen positiivisesti yllättynyt. Tässä ei ole kalliopiirroksia sellaisinaan, vaan näyttely on paljon laajempi, vaikka se ei olekaan suuri. Täällä on esitetty oikea maailma, joka liittyy kalliopiirroksiin ja muinaisaikoihin. Esillä on erilaisten generien yhdistelmä ja sekoitus. Se on oikein mielenkiintoista. Näyttely on saanut nimeksi Aikojen dialogi. Sitä vuorovaikutusta tuntevat varmasti kaikki näyttelyssä käyneet. Nykyihminen etsii inspirointia muinaisihmisen taiteesta sekä hänen ympäristöstään ja esittää sitä omissa teoksissaan. Omin käsin ja omin silmin. Dialogi on luotu.